No niin, hyvää päivää mun kuulijat. Tällä kertaa mä ajattelin puhua tämmöisestä asiasta kuin videoeditointi. Ja, mä nyt en tästä asiasta ihan hirveästi tiedä, mutta mä tein kuitenkin tommosen yhden niin kuin videon, jossa mä panostin siihen, että mä leikkasin sieltä kaiken turhan vähän niin kuin pois. Ja se video oli se, onko historialla merkitystä. Että jos haluatte tietää esimerkin, mistä mä selitän, niin kattokaa se video. Mutta mä halusin nyt vaan selittää se, että mä tein lähinnä sen takia, että mä niinku ajattelin, että mä nyt katson, että kauan mulla menee aikaa, jos mä poistan tästä videosta kaiken turhan. Ja mulla meni siinä 2 tuntia. Ja kun mä katsoin sitä loppujen lopuksi sitä videota, sen pituutta, niin se oli 5 minuuttia lyhyempi kuin se alkuperäinen. Ja se oli vielä tosi huonosti, niin kuin mä kuvasin se yhdellä otolla. Et jotkut videot on silleen, että mä kuvan silleen, että mä nauhoitan sen niin kuin kerran ja katson, että mihin se menee. Ja sit mulla on yleensä käsikirjoitettu jotain etukäteen. Ja sit mä otan toisen oton, ja sit jos se epäonnistuu, niin sit kolmannen, ja aina otan alusta sen jutun. Ja sitä kautta niin kuin eliminoin sieltä pois, mä vähän niin kuin siinä samassa prosessissa jo niin kuin ne kaikki turhat jutut. Mutta tossa mä käytin silleen niin kuin sitä editointiohjelmaa siinä, ja 2 tuntia silleen, että 5 minuuttia sitä paskaa sai siitä pois, niin en mä nyt tiedä, mutta kun mä katsoin sitä videota, niin oli se tietyllä tapaa ihan kiva, mutta sitten toisaalta mä oon ajatellut, että niillä hiljaisuuksilla ja muilla, niin niillä saattaa olla niin kuin aika paljon merkitystäkin, mutta ne asiat, mitkä pitäisi just saada pois tosta, niin on kokonaan ne semmoset niin tyyppiset ajatukset, että ne pitäisi saada pois, mutta Muuten niin en mä tiedä. Mä tiedän, että muutamia tubettajia, jotka on tosi hyviä, jotka pystyy tekemään tosi pitkiäkin videoita silleen niin kuin ihan ilman yhtään leikkausta. Mä yritän pyrkiä tähän suuntaan, mutta tosiaan toi on niin vitun aikaa vievää hommaa loppujen lopuksi, kun sä rupeat käymään kaikki hengitysäänet ja röyhtäykset ja kaikki muut tämmöset jutut sieltä pois ja sille. Ja sit loppujen lopuksi tulee se, että kun siinä on ne kehon ne asennot silleen nykii kuitenkin niissä leikkauksissa, niin en mä tiedä, onko semmosia videoita sit niin kuin kiva katsoa. Mä en niin kuin henkilökohtaisesti niin kuin tykkää. Mä tiedän, että suuri osahan näin niin kuin tavallaan tekee. Tai näin on käsittänyt. Mut mä en henkilökohtaisesti tykkää tämmöisistä videoista just sit sen takia, että kun ihminen ei luonnostaan puhu silleen, että se ei pidä yhtään ajattelutaukoja ja sitten niinku tälleen, että ihminenhän ei luonnostaan puhu silleen, että se vaan niinku tykittää sitä juttua koko ajan semmoisen hirveällä tahdilla, ainakaan minä, niin sitten se jotenkin vaikuttaa vähän epäluonnolliselta ja se vaikuttaa vähän semmoisten yksittäisten niinku juttujen kokoelmalta. Mutta sitten se voi saada semmoiseksi, niin mitä mä siinä huomasin, kun mä sitä vähän tein, niin mä huomasin sen, että se voi saada semmoiseksi, että se rupeaa vaikuttaa vähän niin kirjallisemmalta. Et jos sitä ajattelee silleen, että tässä on lause, tähän tulee piste, tässä on lause, tähän tulee piste, tässä on lause, tähän tulee pilkku ja sitten silleen, niin sit se ei ole niin paha, se ei ole niin paha silloin ja kun mä rupesin ajattelemaan sitä silleen, niin sit mä ajattelin sitä, että minkälaisen rakenteella nämä videot pitäisi kuvata sitten, että tämä olisi mahdollisimman jouhevaa tämä prosessi tästä. Että toi video oli tosiaan sellainen, että mulla oli se 25 minuuttia matskua kuvattun kerrasta. Ja sit mä vaan kävin se silleen läpi, että mä poistin sieltä väleistä kaikki ne äänet sitten. Ja se oli sellainen juttu, mutta mä en tiedä. Että onko se arvosta? Siis ehkä jos se on joku aihe, joka sopii siihen, mutta siis
Mutta siis mulla on niinku tapana kuvata hirveästi videoita semmosia, missä mä vaan kelaan asioita. Ja joitakin videoita, kun mä oon kattonut viime aikoina, mä oon kuvannut nyt viime aikoina 1080p:llä, koska mä sain mun kiintolevyn niinku tyhjennettyä silleen, että siellä on tilaa nyt sitten paljon näille 1080p-fileille, niin jotain niitä, mitä mä oon kuvannut just sillä tyylillä, että mä oon vaan nauhoittanut alusta uudestaan, jos ne on mennyt vituiksi. Yleensä, no kyllä aina väliin sattuu silleen, että menee kerrasta kuntoon, mutta yleensä menee 2-3 kertaa ennen kuin se niinku onnistuu oikeasti. Ja se ongelma, mitä mä oon siinä huomannut, niin aina välillä käy silleen, että mulla menee tavallaan mun mielessä niinku sekaisin, että mitä mä sanoin edellisessä otossa ja mitä mä sanoin tässä ja silleen. Mutta sit mä oon huomannut sen, että kun mä oon tehnyt sitä enemmän, niin sit tavallaan jotenkin mä oon oppinut kanssa eliminoimaan sitä turhaa kakkaa sieltä aika paljon pois. Ihan niinku sitä kautta. Että tää on vähän tämmönen niinku... Tämä on vähän tämmöinen aika juttu. En mä niinku 2 tuntia johonkin tommoseen videoon niinku ole kyllä saatana kuluttamassa niinku jatkossa just sen takia, että kun 2 tunnissa mä ehdin maalata potentiaalisesti jonkun aika hyvän maalauksenkin tai jotain, niin en mä nyt 2 tunnissa semmoista videota varmaan tee, mutta joka tapauksessa mä nyt yritin kuitenkin. Mä oon miettinyt kanssa sitä, että pitäisikö mun tehdä joku intro tai jotain, että pitäisikö mulla olla joku intro. En mä tiedä, onko silläkään mitään vitun merkitystä. En mä silleen tiedä, onko näillä jutuilla loppujen lopuksi niin paljon merkitystä. Loppujen lopuksi sillä on eniten merkitystä, että mikä on se sun ulosanti ja sitten, että onko se kuin jouhevaa. Onko se kuinka hyvin niin kuin etukäteen mietittyy ja sitten, niin kuin, että onko se saatu niin kuin kerralla sitten, niin kuin purkkiin tavallaan siinä. Et mä en tiedä, tekeekö jotkut YouTubettajat silleen, että ne oikeasti nauhoittaa niitä klippejä hirveästi, selittää jonkun yhden asian siinä ja sitten nauhoittaa uuden klipin, vai että sitten tekeekö ne just tolleen, niin kuin minä teen tonne, että niillä on yksi file, jota ne sitten niinku leikkailee ja siirtelee sitä. No tossa mä en tehnyt sitä, että mä en oikeastaan siirtänyt mitään asiaa, mä vaan niinku kävin se silleen niinku alusta loppuun läpi, että mä en niinku järjestellyt sitä silleen uudestaan. Ylipäätänsä tossa mä niinku ajattelin sitä, että jos olisi mahdollista tehdä semmonen softa, joka pystyisi transkriptaamaan sen niinku sen mitä sanotaan, ja sitten että sitä voisi editoimaan periaatteessa muokkaamalla sitä niinku tekstieditorissa. Niinku mä en meinaa sitä, että se pystyisi tietenkään lisäämään sinne mitään sanoja, vaan silleen, että se lukisi sen ja sitten se pystyisi niinku ottamaan sieltä niitä, niinku, että esimerkiksi, että jos alussa sanottaisiin vaikka, että punainen hevonen ja sitten lopussa vaikka, että sininen kirahvi tai jotain, niin sitten se voisi niinku siirtää ne sieltä niinku lopusta vaikka sinne alkuun ja sitten sieltä silleen, että se ottaisi just se oikein kohan siitä videosta. Koska mä huomasin tossa, että kun mä tein tota, niin mä katsoin sitä just sitä ääniraitaa silleen tarkasti, että mä katsoin sieltä ne kaikki, mä katsoin sieltä pois ne hiljaiset kohat ja ne mietintäkohat ja että kaikki muut semmoset turhat kakat pois, niin mä tarkkailin hyvin hanakasti niinku sitä. Niin mä ajattelin, että jos pystyis silleen niinku tekemään sen noin, niin voisi olla tosi mielenkiintoista just silleen, että pystyis niinku järjestelemään sitä videota silleen uudestaan sen perusteella, että mitä siinä sanotaan. Ja sitten näin, mä en tiedä olisi mahdotonta sitten. Tai sitten voisi olla myös joku skripti, joka pystyisi lukemaan silleen, niin kuin ne hiljaiset kohdat siitä videosta ja sitten poistaa ne sieltä. Mutta niin kuin mä sanoin, ihmisellä ei ole tapan puhua silleen, että jos te olette huomannut, miten ihmiset puhuu oikeassa elämässä, niin niillä on tapana aina välillä olla hiljaa hetken tai 2 ja sitten niin kuin ainakin mulla ja sitten ajatella jotain. Ja en mä tiedä niin kuin haittaako se sinänsä suurimmat osat
ihmisen käyttämistä täytesanoistakin on sellaisia, että ne niin kuin feidautuu pois jossain vaiheessa, kun sä kuuntelet jotain ihmistä tarpeeksi kauan, kun sä opit tuntemaan sen, että mitä sanoja se käyttää eniten siinä, kun se ajattelee. Että esimerkiksi japanin kielessä on tosi mielenkiintoista, että kun ihmiset puhuu, niin ne käyttää hirveästi, ihan hirveästi semmoisia jänniä täytesanoja, mutta ei niistä mitään haittaa silleen siinä. Mä en tiedä, mistä se johtuu, että jotkut ihmiset ei niinku pysty niinku sulattaa sitä, kun mä uskon, että kaikki niitä melkein silleen käyttää. Mut joo, tähän asiaan liittyen mulla on tässä tämmönen kirja, jota mä luen tästä niinku presentaamisesta, ja tää on tämmönen Mastering the Art of Public Speaking, niin mä yritän tätä kautta parantaa tätä mun settiä, niin Mä nyt en silleen sulje tätä niin kuin pois, että jos mulla tulee joku tosi hyvä video, ja sitten mä oon miettinyt, että mitä jos fiktion niin kuin esittämisessä käyttäisi sitä, että editoisi niitä videoita vähän. Et mä oon miettinyt, että jossain vaiheessa mä voisin tehdä semmoisen niin kuin tunnin tai kahden tunnin ehkäkin pituisen, tai puolentoista tunnin pituisen, vähän niin kuin elokuvatyylisen, jossa mä selitän jonkun tosi pitkän jonkun tarina silleen, ja sitten mä editoisin se just tolla tyylillä. Vaikka silleen, että ne otot olisi semmosia niinku samanlaisia kuin kohtaukset niinku elokuvissa. Et joo, tämmösiä keloja multa on tullut tästä viime aikoina ylipäätänsä se on toi aika, niin kuin jos joku muuton mulle tekisi mun puolesta, niin ei siinä olisi mitään ongelmaa, mutta lisäksi pitää tehdä muutama semmoinen video ja katsoa, että saaks ne mitään positiivista palautetta. Toi nyt ei ollut saanut, mä en tiedä, oliko ongelma siinä aiheessa vai mistä oli kysymys sinänsä, se oli vähän semmoinen turha video muutenkin, mutta tulipahan tehtyä. Mutta joo, tää oli tästä videoeditoinnista tavalla tällä kertaa. Mä nyt voisin selittää myös sen, että mulla on just tossa renderöitymässä tommonen video, kun mun kamera pystyy kuvaan tosiaan 50 freimiä sekunnissa. Se on tosi sulavaa kuvaa, niin mulla on nyt tossa renderöitymässä mun koneella tommonen 25-minuuttinen maalausvideo. Ja se väittää, että tuohon menisi 4 tuntia tuossa renderöimisessä 25 minuutissa. Se on hirveä iso bitreitti ja sitten 50 freimiä vielä sekunnissa, niin se on vähän tollasta. Mutta tosiaan mä oon tuolla 1080p:llä nyt kuvaillut näitä videoita, ja se tulee olemaan kyllä standardi kaikissa muissa, paitsi noissa kirja-arvosteluvideoissa ja sitten näissä tämmöisissä, missä mulla on vaan audio tässä taustalla, niin nämä mä kuvaan 720-sellä, mutta kaikki muut videot niin tulee kyllä niin kuin 1080p:llä sitten. En mä tiedä, onko sillä mitään merkitystä. Eihän mulla näissä videoissa hirveästi mitään, kun ei ole paljon liikettä eikä mitään muutakaan sellaista, niin Ei ole silleen, mutta yksi asia, mitä mä oon suunnitellut, just jos nyt tästä videoista vielä vähän puhun tässä, niin yksi asia, minkä mä oon suunnitellut, niin on se, että mä laittasin tuohon mun seinälle, mulla on tossa 2 tommoista paikkaa, mihin mä voin laittaa noita tauluja, sit mä niinku tavallaan laittasin tämän kolmijalan vähän ylemmäs, sit mä niinku seisoisin tossa ja selittäisin silleen ja katsoisin, että tulisiko siitä vähän niinku aktiivisempaa, mä voisin vähän liikkua siinä ja käyttää enemmän body languagea siinä ja tehdä siitä enemmän semmoisen presentaatiotyylisen, kun nyt mä oon vaan aina istunut tossa. Niin toi on semmoinen asia, jota mä voisin vähän niinku testailla. Ylipäätänsä, mun on ollut vaikea viime aikoina saada niinku aiheita, niinku mä oon hirveästi nyt viime aikoina vaan tehnyt researchia ja tutkinut asioita, kirjoittanut asioita, että mulla on paljon matskua, joka mun pitäisi tavallaan muuttaa videomuotoiseksi, mutta
Tämä tulee olemaan seuraava 2 viikon aikana semmoinen projekti, että sanotaan, että seuraava 2 viikon aikana tulee, kyllä tulee varmaan aika paljon videoita, mutta silleen, että odottakaa niitä, mutta joka tapauksessa kiitos, että kuuntelitte.